mulla on sellainen olo tavallaan, että oli jo aikakin. Että kyllä tää aamu on jossain määrin ollut jo noin 2 vuotta mun päässä. Niin kiva, että se on nyt tapahtumassa. On hyvä fiilis ja hitsi. En mä tiedä, mua jännittää ihan hirveästi. Kaikkia noita muitakin jännittää onneksi, niin se ei haittaa. Mä ootan vaan, että saadaan kaikki muutkin kyytiin ja päästään jotenkin tiivistelemään yhdessä vielä kaikkea. Tadaa! No heluri! Kiva nähdä, kiva nähdä. Kyllä. Moi! Kiva nähdä. Tervetuloa Espooseen. Kiitos. Kaunista on. Joo. Mä luulin, että me jaetaan sut siitä golfkentältä. Niin joo, en mä katso näin arkisia aina niin hirveästi golf. Golfaat sä? Ihan todella paljon. Tätähän ei viherpiipertäjänä saa oikeasti julkisesti myöntää. Aivan. No ei tää mihinkään mene. No tää on siis on mulle, mutta onneksi tätä ei kato kukaan. Jääköön tämä meidän väliseksi salaisuudeksi. Joo. Hyvä fiilis, hyvä fiilis. Jännittynyt, mutta hyvä fiilis. No mä odotan aika paljon Pelle miljoonan päivää. Mä tiedän, että siinä on semmonen hyvä ralli. Ootan, että pääsee vetää sitä ja sitten tällä hetkellä mä vaan ootan, että päästään sinne paikan päälle. Meitähän on täällä joka lähtö. Näin on, ja sitten tosen asta, että on junioreita ja sitten tässä on vähän varttuneempaa nuorisoa. Niin mihin kuuluuko mä sinne niinku keskikastiin? Joo, sitten tällaisia viisaita vanhoja heemoja. Niin, mutta kaikki me ollaan, säkin oot sisältä, saat Joo. kaunis ja ulkoisesti ja nuori myös. Tärkeintä on rock and roll. Tärkeintä on rock and roll, se pitää muuten nuorekkaat. Joo, kyllä. Jotkut ihmiset. Joo. Tervetuloa Vantaalle! Kiitos. Niin kiva. Ai et. No niin. Ai, Moro! Aika hieno fiilis on. Vähän niinku jos lukiossa oltiin, niin luokkaretki. Tää on täynnä ihania persoonia, josta mä oon tosi fiiliksissä. Musta tuntuu vielä siltä, että mä vielä niin etin paikkaani, mutta varmasti tulee etsiä paikkaansa vielä useamman päivän ja en mä tiedä, se voi olla joka päivä erilainen. Moi! Okei, no niin. Miten sä selvit noin pienen matkalaukulla, kun sulla oli? Mulla on 3 kassia saakeli täällä kaiken näköisiä lantsareita. Mulla on pelkkää silkkiä. Menee pieneen. No, pikineit ja silkkiä. Ymmärrän. Mä oon ihan älyttömän iloinen, että mä oon tässä kyydissä nyt. Hyvä, Laittakaa ovet kiinni. Niin.